Erik ja Luka. Mä olin luvannut joskus aikoinaan kirjoittaa Eerikille kirjan, jatkokirjan siitä kirjasta, jonka on jo tehnyt aikoja sitten. Ja mun piti kirjoittaa kirja Naalista, joka etsii ystävänsä Korpin kanssa toista naalia. Muistatteko te tämän kirjan? Ja mähän olin maalannut jo jotain maalauksia sitä varten. Mutta se nyt sitten jäi ja mä aionkin kertoa yhden toisen tarinan, joka liittyy tuohon sisikissaan, joka tuolla takana. Ja kuinka sisikissa tuli tänne Suomeen ja tänne koko maailmaan. Ja mä kerron teille tätä tarinaa sillä tavalla, että mä näytän kuvia tässä videolla ja kerron samalla tätä tarinaa tässä näin. Miten se menee. Tässä on näitä kuvia, tuossa on naalikuvia ja sitten mulla on täällä muitakin kuvia. Olin siis luvannut aloittaa sen uuden kirjan, mutta aika usein kun aloittaa asian, niin voi olla, että ei ole mitään mielessä. On vaan niin kuin se tyhjä paperi, eikä mitään ideaa, mistä niin kuin aloittaa. Täytyy olla myös inspiraatiota ja mielikuvitusta. No, inspiraatio on hankala ja varmasti uusi sana. Se tarkoittaa niin kuin jonkinlaista innostumista. Ja kuvailen teille tätä ideaa tässä tarinassa niin kuin semmoisena siemenenä. Siemen, joka kylvetään vähän niin kuin maahan kasvamaan, joka on se idea. Sinne kaadetaan paljon päälle mielikuvitusta, jotta siitä voi kasvaa. Ja mielikuvitus, mitä se on? Mitä se mielikuvitus on? Se on kaikkia niitä ajatuksia, mitä mieleen tulee itseltä. Ja joskus ne ajatukset on jonkun toisen jo toisen sanomia ihan tuttujakin asioita. Mutta sinä lisäät siihen mielikuvituksella jotain ihan omaa. Vesi on tässä tekemässäni kuvassa mielikuvitus ja aurinko on eteenpäin vievä voima, eli se inspiraatio. Eikö muuten auringosta saa myös aurinkovoimaa, eli sähköä, jolla saa vaikka sähköauton liikkeelle. No joo, se juolahti mieleen nyt. Ja sitten tarvitaan hyvä maaperä, multainen maa, johon siemen, se idea laitetaan kasvamaan. Eli minä tai sinä on se maaperä. Eikö niin? Idea kasvaa ja kasvaa ja... Oho, mikä siitä ideasiemenestä tuleekaan? No nyt siitä tuli joku tämmönen. Mutta esimerkiksi näin joutuu käyttämään mielikuvitusta. Kerron teille, että ulkona on punainen auto. Ja sitten sä näet ajatuksissasi punaisen auton. Sitten kerron, että auton päällä on huppa. No ette koskaan varmaan kuullut sanaa huppa. Enkä kyllä minäkään. Koska tämä on ensimmäinen kerta, kun semmoista sanaa edes minä sanon. Silloin meidän pitää kuvitella, mikä se huppa olisi siellä auton päällä. Ja lapsilla on varmaan siksi niin paljon mielikuvitusta, koska on vielä niin paljon asioita, joille ei ole annettu minkäänlaista merkitystä. Näin minä ainakin ajattelen. Ja nyt te saatte kertoa, että mikä siellä auton päällä on. Mikä on tuo huppa? Mikä siellä voi olla? Mieti vaikka niin, että jos sen rakentaisi legoista, minkälainen se olisi. Onko se iso? Onko se pieni? Onko se eläin, esine, pehmeä, kova? Ja minkä värinen se ehkä olisi? Ei ole mitään oikeaa tai väärää vastausta. No, teillä on teidän oma huppa. Ja mun huppa tällä kertaa oli... No niin, tämmönen. Palaan nyt takaisin siihen mielikuvitukseen ja tarinaan, jota yritän keksiä. Ja tietysti mä oon ihan innostunut, mutta joskus ihan siitä tyhjästä on niin kuin hankala lähteä luomaan mitä on, vaan tyhjä paperi. Sitten täytyy vaan niin kuin ruveta miettimään ja ajatella. Ja
aikuisilla ihmisillä on niin paljon niitä turhia sanoja ja lauseita opittuna ja ajatuksia, jotka pyörii päässä, niin kuin niitä arkipäiväisiä juttuja, kun pitäisi pestä pyykit ja viedä roskat ja rakentaa vene. Vene? No ei, siis joskus nämä ajatukset menee ihan solmuun ja tulee kaikkea turhaa. Kaikkea höpinää siellä päässä vaan pyörii. Aina ei ole niin kovin helppoa. Täällä aurinko häiritsee vähän tätä koko juttua, ei pelkästään se höpinä päässä. Niin, te lapset pääsette sinne mielikuvituksen maailmaan ihan tosta noin vaan paljon helpommin, koska teidän päässä ei pölise niin paljon niitä arkipäiväisiä asioita, mutta meidän aikuisten täytyy vähän hiljentyä ja miettiä ja pohtia, että pääsee sinne mielikuvituksen maailmaan. Ja tosissaan mielikuvituksen maailma. Aika kiva. Onkohan semmoinen planeetta olemassa? No, joskus vaan tulee semmoisia ajatuksia tai sitten näkee jossakin jotain tahroja tai varjoja, jotka sitten pistää sen mielikuvituksen liikkeelle, että tossa voisi ollakin jotain. Niin kuin mulla tässä taisi käydä vähän sillä viisiin. Mulla oli semmoinen maalitahra, josta sitten tuli vähän niin kuin kissan näköinen ja mä lisäsin siihen vähän se tuommoista viivaa, että se näyttää kissalta. Ja silloin kun mä tein tätä, niin mulle tuli mieleen kissa, toi Shishi-kissa tuolla. No, sehän on tosi vanha jo. Ja mä haluaisin kertoa sen tarinan. Koska usko tai älä, kun mä oon oikein rento, niin mä pystyn kuulla Sisin ajatukset. Ne semmoset tosi hiljaiset ajatukset, vähän niin kuin niitä kutsutaan varmaan telepatiaksi, kun mulla on niin hyvä kuulo. Kissathan ei osaa puhua ihmisten sanoilla, ne vaan maukuu. Mutta joskus ne ajattelee tosi kovalla ajatusäänellä ja silloin jotkut pystyy kuulemaan niitä ajatuksia. Mä siis kuulen välillä aina Sisin niitä ajatusääniä ja Sisi kertoi kerran, että miten se on tullut tänne ja miksi. Koska se kertoi, että se on jostakin semmoisesta kaukaisesta galaksista kotoisin ollut. Ja siellä kerran oleillessaan jossakin ihan muualla planeetalla, niin sen luokse tuli käymään semmoisia korkea-arvoisia kenraalia ja majureita, jotka sanoivat, että sinun pitäisi tehdä jotain tärkeää. Olisi semmoinen tehtävä tuolla Maa-nimisellä planeetalla, maapallolla. Sinne maapallolle lähetetään aina välillä lemmikkejä erilaisiin tehtäviin, tärkeisiin tehtäviin. Siellä pitää tarkkailla ja tehdä raporttia ja kaikenlaista sellaista. Ja Sisi kysyi, että minkä takia sitä pitäisi tehdä. Ja Sisille sanottiin, että maapallo vähäsen on silleen epätasapainossa ja siellä on kaikenlaisia sotkuja ja riitoja ja niitä pitäisi raportoida ja maapallolta tulee jopa siis ihan kaikkea roskia ihan sinne avaruuteen asti. Ja pitäisi vähän mennä sinne katsomaan, minkälaista siellä on. Siis mietin, että onkohan se nyt kovinkaan turvallista mennä sinne, jossa riidellään ja sotketaan ja on kaikenlaista. Mutta ne vakuutti sieltä kenraalit ja majurit, että se on ihan turvallinen tehtävä ja Sisi pääsee valitsemaan oman perheensäkin, että mihin menee asumaan. Sisi sai kaukoputken sitä varten. Se pystyi katsomaan sieltä ja etsimään sieltä maapallolta oikeanlaista aluetta. Kissathan tykkää lämpimistä maista ja lämpimässä olemisesta, mutta toisaalta sitten taas kotikissana olo jonkun kotona, niin sekin on tosi mukavaa varmasti. Sitten pääsee olemaan vaikka sylissä ja sängyssä peittojen alla lämpimässä. Sehän on kivaa. Sitä Sisi sai vähän tutkiskella.
Niin, Sisi sitten löysi loppujen lopuksi perheen, joka asui omakotitalossa Suomessa. Ja tämä perhe matkusteli aika paljon, eli Sisi pääsisi vähän kuulemaan sitten, että minkälaista se oli, se eläminen eri puolilla ja eri tavalla. Perhe, johon Sisi aikoi mennä, oli tosissaan Suomessa, mutta juuri silloin, kun Sisi syntyi, niin perheen tytöt olikin matkustelemassa sitten ulkomailla isänsä kanssa. Ja sinne sitten Sisi syntyi, sinne kauas Jerusalemiin, lämpimään paikkaan. Ja Sisi syntyi semmoisen, sanotaanko sitä nyt villikissan pennuksi. Villikissat on semmosia, jotka asustaa, no, niillä ei ole omaa kotia, ne asustaa ihan niin kuin kadulla ja niillä ei ole mitään suojapaikkaa. Sisi syntyi semmoisen pennuksi. Ja villikissoilla kaikenlaisia niin kuin vaarojakin, voi olla käärmeitä jossakin maissa ja lintuja, ja ne joutuu etsimään roskiksista ruokaa. Tai sitten pyydystämään pieniä eläimiä. Tuossa on sakaalikin tuossa kuvassa näköjään. Niin semmoiseen Sisi sitten syntyi. Onneksi Sisi syntyi semmoisen erään kiltin taiteilijasedän puutarhan taakse. Ja siellä sitten tämä taiteilija muuten teki siellä hassujakin. Tuossa on semmoinen autotalli, vähän niin kuin hirviön näköinen. Ja sieltä sitten lähdettiin hakemaan sitä kissanpentua, joka... No Michelle on kertonut, että se piti olla valkoinen kissanpentu tai joku muu kaunis, mutta se taiteilija sitä ojensikin sen kaikista kauneimman kissanpennun sitten sinne syliin ja sitten lähti viemään sitä sinne tyttöjen isoäidin kotiin, joka oli ihan siinä tien päässä, sitä pientä kissanpentua, joka oli siis Sisi. Ja kun Jasmin, Michellen sisko, tuli kaverilta kotiin, niin sitten ne päätti, että ne antaa sille nimeksi Sisi tosissaan, koska Sisi tarkoitti sen maan kielellä, eli hebrealla, perjantaita. Ja siinä päivänä oli perjantai. Niin siinä sitten annettiin se nimi. Siinä on Jasmin ja siellä isoäidin kodin vieressä kissanpentu sylissä. Ja Sisi sai tulla vähän kaikkialle sinne mukaan, missä ne oli, kauppoihin ja kiipeillä siellä pihapuissa siellä ja oli oikein onnellinen ja iloinen ja oppi kaikenlaisia asioita. Se oppi olemaan pelkäämättä mitään hälinää ja toisia ihmisiä, kun sitä vietiin vähän joka paikkaan. Mutta sitten tuli eräänä päivänä se päivä, kun tyttöjen piti lähteä kotiin. Ja kotimatkallehan kun mennään, täytyy mennä sillä lentokoneella tietysti. Siellä on niin pitkä matka. Ja kissat nyt ei voi ihan tuosta noin vaan lentokoneesta lentää vapaana, vaan niin täytyy mennä häkkiin. Matkustaa semmoisessa lentohäkissä sitten. Ja no, Michelle kertoi, että se avasi sen häkin lentokoneessa, kun se antoi vähän eväitä Sisille. Ja Sisi lähti sitten vähän juoksentelemaan siellä lentokoneen sisällä. Ja ihmiset vähän katselivat, että hei, mikä tää on tää kissa, joka täällä juoksentelee täällä pitkin poikin. Mutta se oli jännä. Sisi on kertonut mulle siitä matkasta, että se oli tosi jännittävä matka. Ylös ja alas ja vähän niin kuin vuoristoradassa ja ylös ja alas. Ja sitten tultiin vihdoin tänne Suomeen. Suomessa siis oli semmoinen omakotitalo ja iso piha. Siinä pihalla oli niin paljon kaikenlaisia puita, hevoskastanjoita ja omenapuita ja kaikki puut mitä vaan voi olla. Oli valtava kokoinen piha. Pihaan mentiin isosta portista.
Ja tosissaan siinä oli kellarikerros ja sitten oli yksi kerros alhaalla ja yksi kerros ylhäällä, jossa oli sitten lasten huoneet. Ja siellä oli tosi paljon tilaa pihalla ja sisällä sitten leikkiä. Piha oli aidattu aidalla tietysti, mutta eihän se aita kauheasti pitele pientäkään kissaa eikä isoakaan. Siis ihan osasi kiivetä ylös puuhunkin ja vähän joka puolelle. Ja niin ei se aita nyt pientä kissanpentua paljon pidättele. Mutta Sisi sai ulkoilla vaan toisten kanssa, kaikkien lasten. Ne oli 4 lasta. Siellä oli muuten koirakin, bonokoira. Ja siellä oli ihan kiva olla. Ja Sisi, koska se tuli semmoisesta maasta, missä ei vuoden aikoja kauheasti ollut, niin pääsi tutustumaan aika pian siihen, että minkälaisia ne vuoden ajat on semmoisessa paikassa, missä on 4 vuoden aikaa. No, silloin kun Sisi saapui, sille oli kesä ja vihreätä tietenkin kesällä ja lämmintä, mutta aika pian sitten muuttuikin semmoiseksi värikkääksi, niin kuin syksyllä on kaikenlaiset värit ja vettä sataa ja alkaa olla kylmä ja pimeää. Pimeyskin lisääntyy. Suomi sijaitsee tuolla, kun tuossa on tuo maapallo. Erik on ainakin katsonut maapalloa monesti. Niin Suomi sijaitsee siellä maapallon aika napa-puolella, niin kuin pohjoisnava. Tuossa on niin kuin napa. Tuossa vähän niin kuin omena, mutta täällä olisi sen, niin kuin se napa, niin tässä on se Suomi. Se on aika lähellä sitä napaa. Napapiiri on siinä. Niin, napapiiri. Niin tässä sitten näkyy maapallo vähän niin kuin olisi levitetty, vetästy pois se maapallon ympäriltä tää ja suoristettu niin kuin vähän liina olisi siinä ympärillä. Tuossa on se Suomi, joka on tuolla ja tässä on keskikohdassa päivän tasaaja. Tää missä on punaiset pallurat. Ja Suomi on tosissaan tuolla aika ylhäällä. Ja tää on niin kuin napapiiri, se pohjoisnavan ja tuolla on sitten tavallaan etelänavan. Mutta Suomi sijaitsee siis siinä niin, että se osuu se napapiiri tuohon Suomen pohjoisosaan. Ja se tarkoittaa muuten sitä, että talvella siellä, missä joulupukkikin on siellä napapiirillä, mistä se lähtee, niin talvella toi aurinko, se ei paista ollenkaan pitkään aikaa, tai se ei nouse sinne taivaalle. Onhan se aurinko siellä, mutta se ei niin kuin nouse sinne horisontin yläpuolelle ja sitä aurinkoa ei näy talvella, mutta sitten taas toisaalta kesällä niin se aurinko onkin sitten siellä paistamassa melkein koko kesän niin yöllä ja päivällä tai valoa on. Sitä tuo tarkoittaa että asutaan tuolla ja tän Sisi aika pian sitten niin kuin oivalsi ja keksi, että näin täällä niin kuin maapalloplaneetalla on. Eli ensimmäiseksi tuli se syksy. Ja mikäs tulee syksyn jälkeen täällä? Tulee paljon kylmempiä, tulee talvia, lunta sataa tietysti. Ja Sisi oli ihan, että minne kaikki katos? Koska koko piha näytti ihan erilaiselta, koko maisema näytti ihan erilaiselta, kun tuli lunta ja kylmää. Eihän se ollut kiva, eikä se halunnut olla paljon siellä ulkona silloin. Kissat kun ei kauheasti tykkää noista lumitöistä. Mutta Sisi tykkäsi katsoa niistä ikkunoista aina, kun lapset leikki ulkona ja vähän niin kuin vahtia, että minne ne menee ja mitä ne tekee ja miksi tuolla on tommoinen lumitraktori, joka lähestyy pihaa. Ja se vähän niin kuin seurasi, että kaikki on hyvin. Ja olihan se mielenkiintoista ja totta kai se raportoi sitten sinne omalle kotiplaneetalle niistä asioista. Mutta
syksyn jälkeen tuli sitten kevät ja Sisikin kasvoi isommaksi ja seikkaili siellä puutarhassa ja lasten kanssa ja se oppi kaikenlaisia asioita. Oppi toisista eläimistä, koska niitä pyöri siellä myös pihoilla ja olihan sitä kaikenlaista raportoitavaa. Sisi kato niin hiljaa siellä kuunteli ja katseli, mitä toiset kertoi. Kävi koulussa ja eskarissa ja päiväkodissa ne lapset. Ja ne kertoi kaikenlaisia asioita, mitä ne oli niin kuin oppinut. Niin Sisikin oppi. Mä jatkan seuraavalla kerralla siitä, että minkälaisia erilaisia turkkeja, karvoja ja häntiä onkaan eläimillä. Katos Sisin häntää. Eikö se olekin aika pörrönen? Ja katsokaa tosi tarkasti noita korvia, koska noissa korvissa on tommoiset tupsut. Kerrotaan niistä sitten enemmän seuraavalla kerralla. Moi moi, Erik, Luka, Eija, Nolan, koska nythän teillä onkin pikkuinen veli siellä, pieni vauva. Moikka!